Yeah.
Vale un po'. Oh, sorry. Save, come on. Gracias.
Mm-hmm.
Not this time. Huh? Not this time. Hyvä seif. Mikko! Yeah.
Anta niitten kuumentuu. No on. Yli! Come on, come on, come on.
Paro selkä. Ei oo nähnykkään. Wow! Valit sai kuitenkin. Siellä on semmonen 54 giga jäljellä. Se sanois myös. Niin. Vähän turha hyvät gigat on. Pitkä tukia. Ne on kyllä aika näppäri. Olmaa. Antaa kierri vaan pallo. Ei se mitään sellaista sanonut. Sano. Vittu mikä flipperi tolppien välistä. Saatana. Vähän vois voinut paranella maalilukemi. Hieno nyt hei! Hyvä peli kaiken kaikkiaan. Vittu me yleisetään ja johdetaan ja... Vastustaja järsyntyy ja... No se yksi kaveri ihan kuumana. Vastustaja syttyy. Ei kestä nukkua. Kontti se vaan siitä. Hyvä! Hyvä!